Tällä viikolla Yhdysvalloissa alkava tuloskausi on ehkä mielenkiintoisin vähän aikaan, johtuen oikeastaan parista asiasta. Toinen asia on se, että nämä presidentti Bidenin infrastruktuuri- tai investointisuunnitelmat ja niihin liittyvät veronkorotukset on nyt liikahtanut ehkä jonkun verran eteenpäin, eli yritysjohdolta varmasti odotetaan kommentteja niihin liittyen. Toinen tärkeä pointti on se, että tällä kertaa toisin kuin edellisillä neljänneksillä, tulosennusteita on nostettu jo tämän vuosineljänneksen tai kuluvan neljänneksen aikana. Ja tämä nostaa tietysti rimaa markkinoille siitä, että millaista tuloskehitystä pitäisi nähdä, että kurssit jaksaa jatkaa nousuaan. Mutta samaan aikaan se on myöskin toiminut sitten vahvana tukijalkana tälle pörssikurssien nousulle tähän asti. Tällä neljänneksellä odotetaan, että tulokset Yhdysvalloissa olisi noussut karkeasti neljäsosalla vuoden takaisin verrattuna, ja tosiaan siinä on nähty nousua jo melkein semmoinen 10% Ja liikevaihtojen osalta odotetaan aika kovaakin kasvua, kun vertaa siihen, että missä Yhdysvaltain bruttokansantuote tai Yhdysvaltain talous olisi menossa tällä hetkellä. Mutta sitten kun sitä katsoo vähän tarkemmin nimenomaan näitä liikevaihtoennusteita, niin sieltä paljastuu itse asiassa se, että sellaiset toimialat, jotka on pärjännyt tässä pandemian keskellä aika hyvin, niin niiden liikevaihdot on siellä selkeästi, tai liikevaihtojen kasvu siellä selkeästi kärkipäässä. Ja sitten taas toisaalta sellaiset alat, jotka on just vähitellen kääntymässä, eli esimerkiksi nyt Yhdysvalloissa perusteollisuus, rahoitusala, kulutustavarat ja palvelut, niin myöskin niiden liikevaihdot on siellä kärkipäässä tai liikevaihtojen kasvut. Eli oikeastaan kun katsoo tätä toimialajakaumaa, niin tämä ei välttämättä ole kuitenkaan niin mahdoton ajatus, että tosiaan liikevaihdot kasvaisi niinkin paljon enemmän kuin mitä sitten Yhdysvaltain talous on tällä vuosineljänneksellä vuoden takaisin verrattuna tehnyt. Ja sitten vielä on tärkeää huomioida se, että jos nämä tulosennusteet olisi aivan ulkona kartalta, niin yritysten johtojen olisi pitänyt vähitellen alkaa kommentoimaan sitä ja ohjaamaan niitä tulosennusteita alaspäin. Ja itse asiassa se, mitä tällä vuosineljänneksellä on tapahtunut, on ollut täysin päinvastaista. Eli kun yleensä johto ohjaa juurikin niitä tulosennusteita pikkusen maltillisempaan suuntaan ja sitten yritykset juuri ylittää ne, erityisesti Yhdysvalloissa, ne lasketut ennusteet, niin tämän vuosineljänneksen aikana on itse asiassa nähty eniten viimeiseen 15 vuoteen ainakin niin myönteistä tulosohjeistusta. Ja se kyllä viittaa siihen, että nämä erinomaiset tulokset voivat hyvinkin toteutua. Voi olla, että edelleenkin mennään pikkusen taas siitä arvioidusta yli. Ja sijoittajan kannalta ehkä tärkeintä on kuitenkin se, että miten ne näkymät kehittyy. Eli jos tästä saadaan myönteisiä näkymiä ja tulosennusteet voi jatkaa nousuaan tämän ja ensi vuoden osalta, mikä on meidän peruslähtökohta, niin vaikka tässä nyt nähtäisi jonkunnäköistä heiluntaa yksittäisten yhtiöiden ja jopa koko markkinan osalta tämän ensimmäisen neljänneksen tulosjulkistusten yhteydessä, niin me kuitenkin uskotaan siihen, että lähikuukausina se myönteinen tulosnäkymä ja elpyvä tulosnäkymä ottaa sitten kuitenkin vallan ja jatkaa pörssikurssien nostattamista.